Helsinki kasvaa kauhistuttavaa vauhtia, niin korkeutta kuin leveyttäkin. Kaupungin keskustan vanhat puutalot puretaan ja tilalle nousee valtavia tiilikasarmeja, kirjoittaa Hufvudstadsbladet 1888. Maaseudulta muuttaa runsaasti väkeä kaupunkeihin. Vuonna 1890 Helsingissä on 65 000 asukasta. 20 vuotta myöhemmin kaupungin väkiluku on jo kaksinkertaistunut. Asunnoista on pulaa jatkuvasti, vaikka yli 1400 rakennusta valmistuu vuosien 1895 ja 1915 välillä. Puutalo kaupungin keskustassa on nykyään hyvin harvinainen näky. Kaikkien pääkatujen varrella kohoaa monikerroksisia, usein aika komeita kivitaloja, joiden ansiosta Helsinki näyttää nyt oikealta suurkaupungilta, kirjoittaa O.M. Reuter Ord och Bild-lehdessä. Dokumentoidakseen katoavaa puukaupunkia päättää Helsingin kaupunginhallitus perustaa vuonna 1906 muinaismuistolautakunnan. Se palkkaa neiti Signe Viola Branderin ikuistamaan kamerallaan purkuuhan alaisia taloja ja muuttuvia kortteleita. Signe kuvaa suurella puukameralla, jonka negatiivikoko on 18 × 24 senttimetriä. Negatiivit ovat lasia ja kalliita, siksi jokainen kuva on otettava hyvin huolellisesti. Signestä tulee maamme ensimmäinen vakituinen museokuvaaja, ja hän kuvaa muinaismuistolautakunnalle vuodesta 1907 vuoteen 1913. Dokumentointi tehdään viime hetkellä. Muutamaa vuotta myöhemmin ei enää ole jäljellä montaa vanhaa puurakennusta. Muinaismuistolautakunta maksaa Signelle jokaisesta kuvasta 5 markkaa. Se vastaa muurarin tai timpurin päiväpalkkaa. Signe syntyi Parkanossa 15. huhtikuuta 1869 ja oli 7 sisaruksesta 4. vanhin. Hän kävi koulua Kokkolassa, jossa hänen isänsä työskenteli tullin virkamiehenä. Myöhemmin Signe opiskelee piirustuksen opettajaksi Helsingissä, mutta ei koskaan toimi opettajana. Hänen suuri intohimonsa on valokuvaus. Hän työskentelee jonkin aikaa Daniel Nyblinin valokuva-ateljeessa, kunnes vuonna 1904 avaa oman ateljeensa Helikonin Pohjois-Esplanadille. Ateljee ei kuitenkaan menesty, ja sen toiminta loppuu pari vuotta myöhemmin. Signe kulkee kaupungissa kameransa kanssa ja kuvaa korttelin toisensa jälkeen, mutta vain auringon paistaessa. Signen käyttämä objektiivi ja lasinegatiivit vaativat paljon valoa, jotta kuvasta tulisi terävä ja selkeä. Venäjän suurruhtinaskunnan pääkaupungissa Helsingissä puhutaan suomea, ruotsia ja venäjää, ja kaikki katukilvet ovat kolmikielisiä.
Luokkaero on suuri uusissa hienoissa kivitaloissa asuvien porvareitten ja virkamiesten sekä työläisten välillä, jotka asuivat kaupungin vanhoissa puurakennuksissa. Niissä saattoi jopa 6 henkeä elää yhdessä pienessä huoneessa. Töölö on vielä maalaismaista harvaan asuttua esikaupunkialuetta. Signe pystyttää kameransa, kun valo tulee oikeasta suunnasta. Valon ja varjon leikki on tärkeä, sillä juuri siitä kuva syntyy. Kaikki Signen kuvat ovat signeerattuja ja päivättyjä. Vuoden 1880 lain mukaan valokuvaajalla on oikeus kuvaan vain jos se on signeerattu ja jos siihen on merkitty kuvan ottamisvuosi. Muinaismuistolautakunta päätti, että myös kaupungin elämää ja ihmisiä pitäisi dokumentoida. Kun uusi perhe muutti työläiskortteliin, pääteltiin heidän pyykistään, millaisia tulokkaat ovat. Jos joku kysyi naapurilta, millainen se uusi perhe on, saattoi vastaus kuulua, en tiedä, he eivät ole vielä ripustaneet pyykkiään kuivumaan. Kansakouluja perustettiin Helsingissä lähes samaa vauhtia kuin kaupungin asukasluku kasvoi. Sure.
1913 Signe kuvaa Syngeneuksen koulua, joka oli kaupungin uudenaikaisin ja hienoin. Samana vuonna Signen ja joidenkin muinaismuistolautakunnan jäsenten välille syntyy erimielisyyksiä. Signen sopimus sanotaan irti ja uusi valokuvaaja palkataan. Mutta ei Signe työttömäksi jää. Hän saa monia uusia työtehtäviä ja kuvaa vielä pitkälle 30-luvulle, jolloin hän on jo yli 60-vuotias. Signen terveys heikkenee 30-luvun loppupuolella ja 1941 hänet otetaan Kivelän sairaalaan. Kun Helsinkiä sota-aikana pommitetaan, siirretään potilaat Nikkilän sairaalaan, jossa Signe kuolee toukokuun 17. päivänä 1942. Hänet haudataan yhdessä 150 muun potilaan kanssa joukkohautaan. Helsingin muinaismuistolautakunnan kaukonäköisyyden ansiosta Signe kuvasi katoavaa ja muuttuvaa kaupunkia. Ja yli 900 hänen lasinegatiiviaan on tallella kaupungin museon arkistossa. Tänään vain valokuvat ovat jäljellä. Puurakennuksista ja ihmisistä on enää muistoja.